ammattilehti paikan päällä aurinkoisessa Uumajassa Komatsu Days-tapahtumassa, missä on esittelyssä uuden sukupolven Komatsu Forestin metsäkone. Timo Korhonen, kerro lyhyesti, mitä kaikkea teknistä uutuutta koneissa on luvassa. 2020 mallisto tietysti se lähtee Stage 5 -moottoripäivityksistä, jotka näihin kaikkiin muihin koneisiin on päivitetty, paitsi sitten tässä vaiheessa 835 ja 845, eli 55, 75 ja 95 ajokoneista ja kaikki hakkuukonemallit. Uudet moottorit on tietysti päästörajoitukset ja normit täyttävät moottorit, mutta koneessa on sitten paljon muita uusia yksityiskohtia. Yksi suurimmista on Maxi XT, eli uusi ohjausjärjestelmä, joka tulee sekä ajokoneisiin että hakkuukoneisiin. Siihen liittyy oikeastaan mahdollisuus hyvin monenlaiseen uuteen päivitykseen jatkossa, eli tämä on hyvin moderni uusi ohjausjärjestelmä. Ohjausjärjestelmä näyttää samalta kuin on Maxi Explorer, mutta se on tehokkaampi ja siellä on muutamia aikaisemmassa ohjelmissa olevia pieniä pullonkauloja korjattu ja parannettu. Mitäs sitten ulkoisesti, kun katselee koneita, niin hillittyä päivitystä ja paljon löytyy yksityiskohtia, mutta mitä on harvesterissa ajokoneessa sellaisia, mikä näkyy päälle päin? No ensinnäkin tämä moottoripäivitykset on saatu aika mukavasti. Isompia moottorikuoria ei ole tarvittu. Ja ohjaamossa tietysti yksi iso asia on tähän XT:hen liittyvä orbitroolin poistuminen, eli ohjauspyörän poistuminen. Se on korvattu pienellä elektronisella ohjauspyörällä. Kuuspyöräisissä koneissa niin takarungon takapää on korkeammalla, eli joka auttaa sitten ojien ja isojen esteiden ylittämisessä. Ja täällä Komatsu Days-päivillä, niin täällä on varmaan tuhannen verran kutsuttu vieraita. Paljonko Suomesta tulee urakoitsijoita, kun mennään perjantaina? Suomesta tulee parisataa asiakasta, Baltiasta 50, että kyllä meillä hienot päivät on täällä menossa. Ja Skogsnuuliassa käydään sitten samalla? Skogsnuuliassa käydään sitten toisena päivänä, ja toisena päivänä on tehdaskäynti ja tämä metsäkäynti. Koska nämä ensimmäiset uuden malliston koneet, niin ensimmäisiä malleja tullaan näkemään Suomessa? Tänä kesänä nähdään ensimmäiset tietynlaisissa näytöksissä, mutta sitten varsinaisesti koneiden toimitukset alkaa ensi vuoden puolella. Ja kauppa on käynyt hyvin? Kauppa on käynyt hyvin. Kiitos.